Neuvostoliitto kohdisti helmikuussa 1944 Helsinkiin 3 massiivista ilmahyökkäystä. Helsinki oli aikaisemminkin ollut puna-ilmavoimien kohteena, mutta tällä kertaa Stalin oli määrännyt tehtävään ADD:n eli strategiset kaukoilmavoimat. ADD:n tehtävä oli pommittaa Helsinki kivikasaksi ja pakottaa Suomi rauhantekoon, mutta puolustajien takataskusta löytyy vielä yksi valttikortti, joka mahdollisti torjuntavoiton. Ilman Irjaa ja Raijaa Helsinki olisi kohdannut Dresdenin kaltainen täystuho. Ennen tutkaa koneet paikannettiin kauempaa tähystämällä ja kuulosuuntimalaitteella. Tähystys- ja kuunteluasemat ilmoittivat suuntimatiedot puhelimessa ilmavalvontakeskukseen, jossa kohteen sijainti saatiin laskettua ristiin mittaamalla. Reitti saatiin perehtäisillä mittauksilla. Tähystämisen havaintoetäisyys oli varsin lyhyt, korkeintaan joitakin kymmeniä kilometriä. Lentokorkeuden mittaaminen oli epätarkkaa ja hälytyksen varoaika oli liian lyhyt hävittäjille. Tähystäminen tietenkin vaikeutuu huonossa kelissä tai pimeässä. Lisäksi omien tykkien tuli- ja pommituksen äänet haittasivat kuulosuuntimalaitteita. Pimeällä käytettiin valonheittimiä. Valonheittimet näyttävät toki elokuvissa näyttäviltä, mutta ei tuokaan ihan helppoa ole haravoida kilometrien korkeudesta lentäviä lentokoneita. Sade, sumu ja lumisade tietenkin vaikeuttaa toimintaa. Suomessa etenkin kotirintaman aisteilmavalvonta oli ulkoistettu naisille. Tuhannet lotat palvelivat erilaisissa ilmavalvontatehtävissä. Äkkiseltään ilmavalvonta ei kuulosta kovin vaativalta hommalta, mutta työtehtävä vaatii tarkkaavaisuutta ja huolellisuutta kerrasta toiseen. SA-kuvista löytyy hyviä esimerkkejä, miltä työtehtävä muiden silmissä näytti ja mitä se arki todellisuudessa oli. PR-kuvissa poseerattiin kivassa kelissä ja näteissä vaatteissa, mutta todellisuus oli uuvuttavaa työtä vuorotonsensa perään säästä riippumatta. Ilmatorjunnan tulenjohto käytti stereoetäisyysmittaria. Laite perustuu siihen, että silmille välitetään kuvat kahden etäällä olevan prisman kautta. Kohdistamalla okulaarit samaan pisteeseen saadaan kohteen etäisyys. Osassa laitteita oli erillinen kuva kummallekin silmälle, toisissa yhdistettiin yhden linssin yläosa toisen linssin alaosaan. Sitä voi sitten kuvitella, miten mukavaa tuollaistaan käyttää. Taivalta pitäisi tihrustaa pientä maalia, samalla kun vasemman ja oikean silmän kuva hyppii eri tahdissa. Tarinan mukaan laitetta ei voinut käyttää kuin vartin kerrallaan. Lisäksi Suomeen oli hankittu 1930-luvulla brittiläisiä Vickers-tulonjohtolaskimia, mutta nekin edellyttävät, että maaliin on näköyhteys. Perinteisellä ilmavalvonnalla oli juuri ja juuri pärjätty vielä talvisodassa, mutta lentokoneiden tekniikka ajoi siitä ohitse. Pommikoneet pystyvät suunnistamaan myös yöllä, ja niiden lentokorkeus ja nopeus kasvoivat. Esimerkiksi Neuvostoliiton uusi PE-2 lensi yli 500 km tunnissa, joten jos se havaittiin 10 km päässä, niin siitä ei mennyt kuin muutama minuutti, kun se pudotti jo pomminsa. Sähkömagnetismin perusteet löydettiin 1860-luvulla, ja 80-luvulla tiedettiin, että sähkömagneettinen säteily etenee ilmateitse ja heijastuu metalliesineistä. Ensimmäinen tutkan kaltainen laite patentoitiin jo 1904. Tekninen kehitys sai merkittävästi vauhtia 1930-luvulla,
Ja toisen maailmansodan alkaessa kaikki isot maat olivat ottaneet palveluskäyttöön radioluotaimia, jolla pystyttiin mittaamaan etäisyyksiä ja jopa korkeustietoja. Laitetta kutsuttiin radioluotaimeksi, tutka-nimitys yleistyi vasta myöhemmin. Suomessa päätettiin hankkia radioluotaimia 1942. Suunnitelmissa oli ostaa yli 100 laitetta. Lopulta hankittiin 28 kappaletta, joista sodassa käyttöön saakka kerkesi reilut puolet. Pieni vertailu itänaapuriin. Neuvostoliitto sai Lend-Lease-apuna yli 1400 tutkaa sodan aikana ja valmisti itse toisen mokoman siihen vielä päälle. Helsingin ilmatorjuntaa oli vahvistettu edellisvuonna 2 Freja kaukovalvontaluotaimella ja 4 raskasta ilmatorjuntapatteria oli varustettu Würzburg tulenjohtoluotaimella. Raija oli pitkän kantaman radioluotain. Laitteen teoreettinen mittaisetäisyys oli yli 200 kilometriä, mutta käytännössä havaintojen etäisyys oli olosuhteista riippuen 80-120 kilometriä. Mittaus ei ollut kovin tarkkaa ja lentokorkeuskin oli vähän arpapeliä. Se oli silti merkittävä parannus entiseen verrattuna. Nyt pommikoneesta saatiin tieto jopa 15-20 minuuttia etukäteen, eli ehdittiin saada siviilit pommisuojiin, hävittäjät ilmaan ja ilmatorjuntatykit valmiuteen. Helsingin ilmatorjuntaa oli vahvistettu 1943 4 yötoimintaan kykenevällä raskaalla patterilla. Patterin pääkalustona oli 76 tai 88 mm ilmatorjuntatykkejä sekä Irja tulenjohtoluotoin. Irja pystyy mittaamaan maaleja noin 10 metrin tarkkuudella yli 20 kilsan päästä. Irjan ansiosta patterilla voitiin ampua yllä tarkkaa sulkutulta tai jopa seuranta-ammuntaa. Irjan mittaustulokset siirrettiin Lambda-laskimeen, joka antoi tarkat suuntimat tykeille. Helsingin suurpommituksissa helmikuussa 1944 uudet radioluotaimet pääsivät tositoimiin. Radiotiedustelu antoi ensimmäisen varoituksen, kun satojen pommikoneiden armaada nousi ilmaan Leningradin kentiltä. Seuraavaksi raajat paikallistivat koneiden lentoreitin yhdessä saksalaisten Virossa olevien tutka-asemien kanssa ja lopulta Irjat antoivat maaleja tykeille. Järjestelmä osoittautui todella tehokkaaksi. Tutkien ansiosta myös aistiilmavalvonnan ja valonheittimen tarkkuus parani merkittävästi. Pommittajien eteen ammutut tarkat sulut pakottivat pääosan pudottamaan pomminsa kaupungin ulkopuolelle. Irja-johtopatterit aiheuttivat pääosan vihollisen tappioista, vaikka päätehtävä oli pakottaa pommikoneet kääntymään sulkutulella, eikä varsinaisesti edes yrittää ampua vihollisia alas. Irjojen tietoja välitettiin myös muille raskaille pattereille, joten niidenkin tarkkuus parani, ja ne ampuivat oikea-aikaisia sulkuja ennalta määrättyihin ruutuihin. Kolmessa suurpommituksessa kuoli 146 henkilöä ja tuhoutui 109 rakennusta. ADD hyökkäsi maaliskuussa kerran Tallinnaan, seurauksena tuhansia kuolleita ja puolet kaupungin rakennuksista tuhoutui. Ilmatorjuntavoitto ei olisi ollut mahdollista ilman Irjoja ja Raijoja. Ilman niitä yöpommitusten torjunta olisi ollut lähinnä sokkona pimeään huutamista. Tutkat antoivat ilmapuolustukselle ja väestönsuojelulle mahdollisuuden pelastaa Helsinki tuholta. Kannattaa huomata, että 40-luvun tutkat olivat aika alkeellisia sähkömekaanisia laitteita. Niiden käyttö ja huolto vaati kokemusta, eikä se mittaaminenkaan ollut mitään ihan supertarkkaa.
Helsingin suurpommitusten aikana raskaat patterit joutuvat välillä ampumaan sokkona sulkutulta, kun irjoihin tuli teknisiä häiriöitä. Tietokonepeleissä saa helposti vaikutelman, että tutka toimii siten, että hiirellä kliksutellaan ja saadaan kohteessa tarkat tiedot. Todellisuudessa kapinoissa oli pieni välkkyvä näyttö, josta piti yrittää tulkita sähköpulssien merkityksiä. Sää ja olosuhteet vaikuttivat myös radioluotaimiin. Esimerkiksi Suomessa havaittiin, että toisen rajan sijainti Kivikon kalliolla ei ollut ihan paras ratkaisu. Laite otti kallioperäistä häiriötä. Ja erikseen täytyy sanoa, että Suomen onneksi punailmavoimat ei harjoittanut järjestelmällistä tutkahäirintää. USA ja britit häiritsivät saksalaisten tutkia tehokkailla häirintälaitteilla ja kylvemällä taivaan täyteen alumiinisilppua, joka kätki lentokoneet radioluotaimilta. Kun Suomi erottautui sodasta syksyllä 1944 ja maahan saapui Neuvostoliiton valvontakomissio valvomaan aseriisuntaa, niin monenlaista sotilaskalustoa piilotettiin ja hävitettiin. Rajat katosivat melkein jälkeä jättämättä, ne joko tuhottiin tai piilotettiin jonnekin Jemma-nimiseen paikkaan. Joitakin säästyneitä osia on näytillä Tikkakosken museossa. Kirjat sentään säästyivät, ne palvelivat koulutuskäytössä 60-luvulle saakka. Yksi niistä on museoitu Hyrylän ilmatorjuntamuseoon.